Tämän viikon tiistai-audio muistuttaa käytä aikaa verosuunnitteluun. Ostan asuntoja tiistai-audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hulu. Kiitos lukuisista hienoista palautteista Moustan asuntoja sisältöön liittyen. Nyt on ollut juttuja mulla putkessa sen verran, että on jäänyt varmasti moneen vastaamatta pahoittelut taas. Tänään yksi kuuliapalautetta tältä päivältä oli: Höpö höpö, kiitos palautteesta. Suomen vuokranantajat vierelläsi jo 25 vuotta. Suomen vuokranantajan jäsenenä apuna sijoivat omat juristit ja ekonomisti. Tarjolla on maksuton lakineuvonta, etuja, työkaluja ja kattava tietopankki. Jäsenyyden on valinnut jo yli 30 000 asuntosijoittajaa. Valitse sinäkin luotettavaa osaamista vuokraustoimintasi tueksi. Liittyy vuokranantajat.fi. Vuokraustoiminta, se on muuten tärkeä osa sitä asuntosijoittamista. Ostaja pidä asuntosijoittajalle tosi tärkeitä. Ajan tai taitojen puuttuessa sen voi ulkoistaa OVVn ammattilaiselle. OVV-kokonaispalvelu on kaiken kattava avaimet käteen konsepti, jossa OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun, myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, paikallinen OVVn toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV-vuokravälytyspalvelu on oikea vaihtoehto. Lisätietoa ovv.com. Mikäli ostaja, pidä, asuntosijoittaja tavoittelee nettovarallisuuden kasvua, yksi tärkeimmistä periaatteista on, että ne pääomat ja sijoitusten tuotot uudelleen sijoitetaan. Mitä enemmän tästä yhtälöstä karkaa rahaa taivaan tuuliin, niin sitä hidastavampi vaikutus sillä on asuntosijoittajan varallisuuden kasvuun. Sille lomipalloefektille pitää antaa mahdollisuus. Asuntosijoittajan suurin yksittäinen kuluverä on valitettavasti verot. Siksi verovähennyksiin ja verosuunnitteluun tulisi kiinnittää huomiota. Jos vaikka 3300 euroa verovähennettäviä menoja unohtaisi, niin se tekee tonnin vähennyksiä vuodessa. Jos asuntosijoittajan kassavirta tuotto on 10 prosenttia, tämä tonnin verovähennys kasvaa kymmenessä vuodessa noin 18 000 euroon. Se on yhden 60 000 euroa maksavan sijoitusrahat omarahoitusosuus tai yhden sijoitusyksien täysremontti keittiön ja kylppärin uusimista myöten, josta muuten taas saa 5400 euroa sitten verovähennyksiä ja jonka synnyttämän arvon nousun voi jälleen rahoittaa verovapaasti. Kannattaa tehdä laskuharjoituksia, mitä se olisi 20 vuoden jälkeen. Se lumipalloefekti toimii ihmeellisesti, kun sen pienen pallon pyörittelee – laadukkaasti ja sitten on sopivan loiva mäki alaspäin ja sitä pääsee esteettömästi puihin hajottamatta ja törmäämättä sitä lumipalloa pyörittämään, niin se siellä loppupäässä alkaa kasvamaan paljon nopeampaa vauhtia. Kolme eri asiakokonaisuutta, jota asuntosijoittajan pitäisi kaikkia muistaa, ettei turhaan kadota niitä euroja sinne verottajan kitaan – siitä lumipallon kyljestä pois. Ensimmäinen yksinkertaisin on, että ei jätä yhtään verovähennyt, verovähennystä laiskuuden takia tekemättä. Ei ole kovin monimutkaista opiskella, mitä kaikkea voi vähentää. Mieti ne kaikki mahdolliset tulohankkimisesta aiheutuneet kulut. Kirjoita muistiinpanot perusteluineen, miksi ne on oleellisia sen suun kannalta – kerää kuitit, korjaa esitäytetty veroilmoitus joka vuosi näillä kuluilla. Vaikkapa myhden tulohankkimislainan kuukausi velotusmaksu on 2,30-2,50 pankista riippuen. Se kuulostaa pikkusummalta. Jos niitä tulohankkimislainoja on 20 kappaletta, niin se on 600 euroa vuosi. Yksi kirja on 10 euroa, jos lukee tulohankkimistoimintaan liittyviä kirjoja 50 vuodessa, se on 500 euroa. Näitä verovähennyksiä kannattaa hyödyntää. Se 500 euroa 10, 20, 30 vuoden lumipalloefektillä siitä tulee iso summa. Vaikka tuntuu vähän siltä, että näitä 10 euron, 20 euron kirjakustannuksia ei kannattaisi aikaa niitä verovähennyksiin käyttää. sitten toinen tärkeämpi on tämä verojen maksun siirtäminen tulevaisuuteen. Remontit, se on hyvä esimerkki siitä, kulut vähennyksiin, arvon nousu verovapaasti jälleen rahoittain. Sen sijaan, että remontin jälkeen asunto myydään, niin kun se on arvon noussut, niin se jälleen rahoitetaan verovapaasti. Tuloutettavien taloyhtiöremontti korttimaksujen taloyhtiölainasuoritusten hyödyntäminen. Vero tulee maksuun jossain kohtaa myyntihetkellä tulevaisuudessa, mutta niin pitkään kun sitä asuntoa ei myy, niin nämä veron maksun siirtä, siirtämisen avulla omaan yhtälöön jääneet eurot kasvattaa siitä lumipalloa juuri sillä tavalla kuin se siinä mielikuvissa kasvaa, kun sitä alamäkeen suojelumessa kasvattaa. Ja alle markkinahinnan ostettujen sijoitusasuntojen alennusten verovapaa jälleenrahoittaminen. Jos onnistuu ostamaan sijoitusasunnon alle pankissa hyväksyttävän käyvän vakuusarvon, sen erotuksen voi jälleenrahoittaa verovapaasti seuraavaa asuntosijoitusta varten. Ja kolmas osa-alue, verosuunnittelu. Eli verot maksetaan kalenterivuosittain tehtävien veroilmoitusten pohjalta, eli näiden toimenpiteiden suunnittelu ja toteuttaminen kalenterivuosittain siten, että se turha verojen maksu minimoituu. Sen voi ainakin vuoden, vuodella onnistua tätä kautta lykkäämään eteenpäin. Monasti joitain tappioita voi hyvinkin suunnitella ajoittaa sinne marras-joulukuulle ja siitä kautta saa sen vuoden mahdollisesti jo maksettuja veroennakoita takaisin palautettua tilille. Eli tulee niiden alkukuukausien negatiivisten kassavirtojen osalta pikkusen takaisinpäin loppuvuonna positiivisia kassavirtoja, jos on tullut liikaa maksettua ennakoita. Tässä tammikuun lopussa tätä jutellessa alkaa pikkuhiljaa lähestyä se vaihe, että veroilmoituksia ruvetaan täyttämään. esitäytetyt veroilmoitukset napsahtaa omaveroon. Päivitän taas tämän vaiheen lähestyessä nämä. Ostaja pidä asuntosijoittajan verojen laskemisohjeen ja oma veron käyttöohjeen. Niissä ei ole enää merkittäviä muutoksia viime vuosina tullut, eli nämä 2023 päivitetyt kirjoitukset löytyy Ostan asuntoja blogista hakusanalla veroilmoitus, ne on hyvinkin käyttökelpoisia ja sieltä löytyy linkit myös verottajan ohjeisiin ja esimerkkeihin. Tämä verojen laskemisohje löytyy myös viime keväältä tiistai audiolle puhuttuna, jos ensin haluaa kuunteluversiota kuunnella, että olisiko se kirjoitettu blogiversio ja linkkeineen ah, lisäarvoa tuottava. Asuntosijoittamisen lumipalloefektikirjan voi tilata asuntosijoituskirja.fi-sivustolta. Koodilla tavoite saa ensin 25 prosenttia alennusta kovakantiseen kirjaan ja sitten verovähennyksiin vielä 30 prosenttia lisää tämän verovähennyshyödyn seurauksena. Marko Kaarton esikoiskirja Sijoita asuntoihin, aloita, kehity, vaurastu löytyy samalta sivustolta asuntosijoituskirja.fi koodilla aloita. Saat lisäasa alennuksen. Vuokranantajien jäsenmaksu, vuokravälittäjän palkkio, molemmat on myös verovähennyskelpoisia kuluja, eli verottaja maksaa niistä 30 prosenttia. Viikon päästä jatketaan Olkaa varovaisia siellä korkomarkkinoilla. Morjesta!